No Mustosen Anssi edelleen ja käytännössä mä oon ollut päämuotoilija nyt Lynx moottorikelkoilla yhteensä tulee jopa 6 vuotta aika lailla. Ja minkä päällä se istut? Tämä on sun viimeisin? Tämä on minun viimeisin teos, että Lynx RS tulevan vuoden malli, eli tällä nyt Aki ja kumppanit nähtee hakee Suomen mestaruuden ja maailmanmestaruuden sitten. Kyllä, että pienet tämmöiset paineet heti niskaan. Joo, maailmanmestaruus on tultava. Kyllä näin se on. Niin aika monta putkia on tullut Lynxille. Aki on mestari vuodelta 23. Kyllä, joo, siis Aki Pihlaja ja Suomen toivo Snowcrossille tällä hetkellä, saa nähdä kauanko jatkuu sitten ja ei mitään, tässä on uusi kilipuri ja niin kuin Anssi sanoi, niin kovat on paineet ja mutta onneksi on hyvältä tuntunut nyt alkukaudessa tuo ajaminen. Niin. Paljon sulla on ikää? 36 vuotta on tällä hetkellä. Mennäänkö vuosi vai 2 kerrallaan? Mennään kuukausi kerrallaan. Okei. Okay. Eiköhän se, tai talvi kerrallaan. Joo. Ikää tulee lisää, niin tulee aina pikku kremppoja. No joo, kyllä niin kuin, aina tulee semmoisia lipsahuksia, mutta kyllä niistä yleensä on selvitty ja ihan hyvältä näyttää nyt tulevakin kausi. Kesällä kun jaksaa reenata paljon, niin sitä sitten yleensä pysyy paljon ehjempänä. Tämä on tosiaan muuttunut, Anssi, aika paljon viime vuodesta tämä kelekka. Kyllä. Saiko se siihen edelliseen vaikuttaa niin mitenkään vai oliko? Mä muistelin, että se oli ihan ensimmäinen projekti, jossa mä olin jollakin tavalla mukana silloin Lynxille. Kun mä olin silloin Kanadassa, Joo. Ennen kuin tulin Rovaniemelle, niin se oli aika lailla ensimmäisiä projekteja, mä jotain pääsin tekemään, mutta se oli tosi minimaalista. Koska siinähän lähtökohta oli se, että me pidettiin hyvin samantyyppisenä kaikki muotokieli ja muu, mitä on reittikelkassa. Jolloin se kuomu käytännössä, mikä muotoiltiin uusiksi. Niin se mukaili tosi paljon reittikelkan muotoja, jotka sitten vaan tehtiin siihen tuotantotekniikkaan sopivalla tavalla, että yksiosainen kuomu. Et se oli aika simppeli, mutta tässähän lähtökohdat on ollut ihan täysin erilaisia. Joo. Että on pyritty tekemään ihan täysin kilpuriperspektiivistä ja ottaa kaikki mahdollinen hyöty irti, mitä me pystytään saamaan. Kyllä. Milloin tämä on lähtenyt? Saako kysyä, että tämä projekti, onko tämä monta vuotta sitten? Vuosia? Ei viime Sanotaanko näin, että ei ole vuosia. Tämä oli aika nopea projekti. Okei. Tämä puristettiin oikeasti tosi nopealla aikataululla kasaan. Ja mä luulen, että tässä on semmoinen asia, että R&D:n kaverit, kun tämä projekti lähettiin liikenteeseen, niin heillä oli vähän samanlainen visio mitä edellisessä. Että hei, otetaan reittikelkka, tämä uusi Rave, Radien 2 designi, mudataan se tähän tulevaan Raceriin. Mutta sattuneesta syystä itsellä oli semmoinen, että ei, nyt meillä on mahdollisuus, niin tehdään tämä oikeasti kunnolla ja eri lailla. Että me saadaan ne hyödyt irti, mikä on meillä mahdollista nyt tässä vaiheessa. Ja se me ollaan tehty. Ja niihin hyötyihin varmaan tullaan sitten tässä videon aikana. Tämä on tosiaan, jo peräpäästähän tämä on ollut jo aikaisemmin, niin kuin nämä edelliset RS jo erilaisia skidoon. Kyllä. Siinä on alumiinirunko. Nyt on täysin erinäköinen. Kuinka on ollut kanadalaisilla? Kuitenkin se on varmaan, onko niillä ollut mitään niin panostavaa? Onko tämä ihan täällä kotimainen niin sanottu tuote? Sanotaan, että tämä on eniten kotimainen, mitä me ollaan ikinä tehty. Että me tehtiin tämä hiukan sillain pöydän alla, näin reilusti sanottuna. Että me haluttiin tehdä tämä tosi itsenäisesti ja meidän näköinen. Ja sen takia tämä on oikeastaan ollut mun mielestä henkilökohtaisesti ehkä yksi mielenkiintoisin projekti, mitä meillä on ollut, koska me ollaan pystytty niin paljon itse vaikuttaa asioihin ja itse on pystynyt tuomaan niin paljon. Kun yleensä normaaliprojekteissa me joudutaan koko ajan käymään vuoropuhelua skidon kanssa, koska me jaetaan niin paljon osia. Et puhutaan vaikka ihan jo tästä näkymästä, mikä on tuotantokelkoissa, niin mehän käytännössä jaetaan tosi paljon erilaisia komponentteja, jotka rajoittaa muotoilua ja tuo sen haasteen siihen, että mä en pysty tekemään, eikä me pystytä tekemään sitä, mitä me oikeasti haluttaisiin täysin. Tämä on meidän semmoinen oman hengen tuotos. Tämä on ollut muotoilijalle varmaan mukava. Oli joo. Oli totta kai, ja sitten kun itse on pennusta asti ollut. Onko Snowcross ollut totta kai semmoinen, mitä on seurannut, että semmoinen sydämen juttu, vaikka itse en varsinaisesti ole aktiivisesti harrastanut, jonkun verran joskus aikana käyty ajamaan raalla, mutta en ole kilpaillut, mutta ollut enemmän tämmöinen niin
vanapi ja fani ja seurannut näitä entisiä mestareita, Tapio, Janne ja Ahmasalo ja muuta, niin sitten on ollut tosi makea niin päästä nyt itse antaa oman kädenjälkensä tähän uuteen kilpuriin. Oletko sä saanut antaa inputtia niin ennen kuin kun tämä projekti on lähtenyt käyntiin, niin onko sulla ollut semmoisia juttuja, mitä sä oot halunnut niin lisätä tähän? Olihan niitä paljonkin siinä. Miehän vein semmoisen pitkän listan Anssille, että nämä sitten siihen uuteen. Ja sehän Anssi tietenkin innoissa otti neuvosta vaaria ja paljon niitä tulikin sitten niitä parannuksia tai ehdotuksia siinä sitten. Ja en edes muista mitä kaikkia siihen laitoin, mutta on tää nyt semmonen, sanotaanko näin, että helpompi lähteä heti alkukaudesta liikenteeseen sitten verrattuna siihen vanhaan kelekkaan. Joo. Muistatko semmoisia kohtia, mitä olet, mikä olisi sun, että no hitsi, tuota minä olen ehdottanut, se oli minun listalla ja se on toteutunut? No on joo. Mä muistan kirkkaasti ne muutamat asiat. No siis ensimmäinen huolihan mulla oli tietenkin täällä kytkimen puolella, kun sinne piti laittaa semmoinen muovilipare poppareilla kiinni ensin ja se oli sitten semmoinen kotitekoisen näköinen ja sitten piti olla niitä remmejä ihan hulluna täällä, että se pysyy se kuomu paikallaan molemmilla puolilla ja siellä täällä. Niin nyt tähän minä olin itsekin siinä hököillä, että se oikeasti tehtiin semmoinen, että tämä pysyy tämä kuomu nyt paikallaan täällä, vaikka vastapattiin vetaaseekin. Ja sitten nämä remmithan on nyt suunniteltu tähän designiin, että niitä ei tarvitse enää itse lisätä tähän. Varmasti pysyy kuomu kiinni. Ja sittenhän oli tietenkin tämä käynnistyskahva koteilo, että se nyt on tämmöinen avonainen. Se on siinäkin mielessä hyvä, että nythän se ilma pääsee sieltä pois, mutta myöskään tässä on sitä muovia ympärillä, mihin saa mukavasti polven mällättyä tuohon. Ja sitten linkata kisan jälkeen, kun on kerran polven lyönyt tuohon kunnolla, kun on vetänyt vastapattiin, mutta nyt ei ole sitä ongelmaa siinä. Joo. Ja mitähän muuta? Yksi ehkä mikä harmittaa, että ei tullut pakasta veettynä, niin on tuo penkki. Anssilla on tuo vakiopenkki tuossa. Mutta en tiedä, että Anssikaan ei voinut siihen vaikuttaa liikaa, joo, mutta tässä on verrokkina tämmönen. Tämä nyt on aika lähelle, vaikka mikä skiidon penkki, mutta ei kuitenkaan ole. Mutta tämä on itse tekoinen nyt tässä kelekassa. Joo. Senhän me tiedän, että nuo penkithän elää aika paljon ja niissä paljon on kuljettajien mieltymyksiä, että niitä vissiin modataan aika paljon. Mutta se on aika luonnollinenkin asia periaatteessa. Jokainen kuski on eri mittainen, eri kokoinen. Tämä oli semmoinen asia, joka tiedettiin, että todennäköisesti osa kuljettajista tulee muokkaan tämä oman maan mukaan. Ja me haluttiin kumminkin pitää tiettyjä samoja komponentteja, mitä edellisellä vuodella oli. Siinäkin oli ilmeisesti kustannusasiat. Ja totta kai osalla tiimistä, kenen kanssa suunniteltiin, oli ehkä eri mieltymykset kuin Akilla oli. Kyllä. Ja Akille on tulossa hyvä designi tuohon, kun hän saa tehtyä niin omalla profiililla. Että toivon, että mä näen sen. Niin. On tässä Vol 2 on tulossa, mutta sen. Kyllä. Tuossa lähellähän on hyvä verhomokaveri niin Jaakolla, Lapin verhailuliike, niin siellä kun käy kahvilla, niin siellä on kisakuskien penkkiä. Joo, juuri näin. Tehdään jäykempää toiselle pehmeämpää ja näin. Koneen puolelle tarviiko tehdä mitään tai onko jotakin, että mitä siihen hirveästi muuttaisi? Tai muutat? No ei siis, nythän on tullut muutoksena tämä uusi ilma-autto tänne. Eli se ei nyt ota ilmaa täältä ylhäältä niin kuin se edellisessä otti, vaan se on se rauttaa vähän sen. Vilautapa vähän niin näin. Mutta kun nythän se ottaa, niin kuin entiin vanha Openi kelekoissa, niin ei ole tämä ilmapönttö ja tuossa on vaan messikangas tuossa. Okei. Ilmaton takana, niin sehän on muuttunut tälle päivälle tai tälle vuodelle nykyaikaiseksi. Joo. Sillä saa paremmat äänet ja saa muuten enemmän tehoakin sitten. Että saa. Ja saatiin aika paljon painoa ja sitten myös semmoista fyysistä volyymia pois tuolta ylhäältä. Eli me saadaan ylhäältä paino keskitettyä mahdollisimman paljon keskelle ja alas. Joo. Et se oli jo kaikessa muotoilussakin oli se lähtökohta, että me pystytään massat ja volyymit saamaan käytännössä optimaaliseksi. Joo. Eli aikaisemmin se on ollut isompi, niin se pönttö, monimutkaisempi ja... Joo, ja se on ollut tuolla ylhäällä. Se on mennyt monen mutkan kautta se ilma sitten. Joo.
nyt ei ole sitä ongelmaa. Et tässä on se yksinkertaistaminen ollut niin joka asiassa. Ollaan pyritty saamaan paremmaksi. Keula, onko se sama, vai onko sekin niin eroaako se skiitosta? No geometria siinä on sama, mutta iskarihan on vähän lyhyempi. Perusrunko on sama, mutta vähän on eri palikat siinä keulassa ja alusta saa sama homma tietenkin kuin eri alusta. Niin Joo. Mutta niin kuin viime vuotisen verrattuna niin on iskareita on lyhennetty tuosta niin kuin alustasta, mutta geometria on pysynyt samana muuten. Okei. Mutta siis niin kuin keulan geometrihan on sama kuin skiidosa ja mitä oli viime vuonnakin. Niin, sieltä ajan monta vuottakin sillä PPS:llä, niin mitä eroa tällä uudella kontrollilla on siihen vanhaan? Tai sitten sä oot ajanut myös skiidolla, että niihin alustoihin niinkö? No, siis PPS:hän nyt tietenkin lähtökohtaisesti se, että tämähän ei keule niin paljon kiihyttäessä. Ja myöskin se, että tämä ei löysää mattoa eikä tämä tiukomattoa, miten se iskarit joustaa siellä, mikä oli PPS-ongelma. Että matto piti olla tosi löysällä, mutta ei liian löysällä, ettei vetoakseli tai tuo vetopyörät hypi yli. Niin tässä oli niitä ongelmia. Ja sitten tämä pystyy olla paljon löysempi mitä se PPS. Että toki mitä porukka on käynyt tätä testaamassa, niin sanoo, että tämä on tosi jäykkä, mutta sitten kun minä viime vuonna vertaisin rinnakkain sitä minun PPS ja tätä kelekkaan, niin kun minä olin tällä tottunut jo vähän ajamaan siinä, niin minä pidin sitä omaa PPS, että eihän tuolla pysty ajamaan, että se on niin jäykkä. Että se vasta niin kuin jäykkä olikin, mutta se oli sen takia, että kun se piti estää se liikkuminen siinä PPS:ssä justiinsa, että se ei tiukomattoa eikä hypi yli. Niin. Nyt on siitä päästy eroon ja sitten tämähän on, muistaako Anssi paljonko on kevyempi, mutta siis puhutaan nyt ainakin yli 5 kiloa. 5 kiloa. Ihan semmoinen merkittävä painosäästö on myös tässä. Plus niin tämä on myös alusta. kestävämpi tietenkin sitten. Tosi semmoinen, ei yksinkertainen, mutta yksinkertaistettu ehkä. Kyllä. Kaikki pultit on samaa kokoa, 17 millistä. Ei tarvitse miljoonaa eri avainta olla. Se tässä semmoinen nailon palikka. Pukkaako tuota keulaa vähän tuonne? Ja tästä alustasta, niin tämä oli R-Control, eli Racing, mitä se oli sitten? Center to rear linked. Okei. Elikkä centerihän on etupukki, reari on takapukki, niin ne on kytketty toisiinsa. Oikeastaan, tiedähän se nyt helpointa selittäisi, mutta tässä on tämä liukupala. Elikkä etupukki ei toimi yksinään silloin kun alusta on auki, vaan aina on sitten takapukki etupukin kaverina. Ja sitten takapukki kuitenkin pääsee yksin painumaan tänne taaksepäin, eli se kytkee tähän liukupalan etupuolelle, mutta tämä liukupala ei ikinä osu tänne takarajoittimeen. Eli etupukki kun painuu, mitä en ole telaamassa, mutta saattaa olla vähän jäykkäkin tuolla, mutta tosiaankin kun katsoo tuota etupukin jousta ja vertaa tuohon takapukin jouseen, että on siinä tuo vahvuudessakin pieni ero siinä. Ja sillä siitä on saatu tehtyä semmoinen motocrossimainen ajettava, eli pystyy keventämään keulaa helposti, mutta kuitenkin. Okei, eli tämä on sama kuin PPS:ssä, että pystyy helposti keventämään. Joo, siis ei niin helposti, mutta sanotaanko näin, että tällä se on niinku mahdollista se keulan kevennys ilman, että miten sen sanoisi, mutta kuitenkin, että se etenee paremmin. Joo. Mutta sitten just kun sulla on alusta auki ja siitä tulet pattiin, niin siinä on kuitenkin etupukissa on sitä pitoa, että se ei pohjaa. Joo. Ja mitähän siitä muuta, siitäpä ne ydinkohdat on. Kytket? Ei. Ei, PPS ei ole kytketty. Joo.
Ja kun taas skiidon alusta, niin kuin kysyt aiemmin siitä eroista, niin skiidohan on kytketty molempiin suuntiin. Aha. Mikä eteen ja taaksepäin. Eli tarkoittaako se just, että jos takapukki liikkuu, niin etupukki liikkuu kanssa? Niin, eli tietyn pisteen jälkeen, niin kun takapukki on painunut, niin myös etupukki lähtee mukaan. Okei. Mutta tässä ei tuo etupukki lähde mukaan ikinä, kun takapukki painuu. Joo. Ellei sitten tule iskua tuonne etupukille. Niin. Toivottavasti meni oikein. Kyllä. Käytännössä pitäisi olla näin. Näin. Tai näin on sen päässä ainakin ajatellut. Joo, tämä on vähän niin kuin vanhassa, tässä on niin kuin GLS:ssä, Anssi. No. On niin kuin, sille, että päktyy sinne kasarille. Siis niin kuin, ton näköinenhän se oli se Easy Ride aikoinaan, Joo. kunnes sitten PPS:ssä se iskari meni tonne ylös. Kyllä. On. Ja meidän näköinen. Ja tästä on ollut niitä eri kehitysversioita justiinsa, että on ollut sitä linkkuakin, mikä PPS:ssä on ollut, mutta ehkä itselläkin on ollut siihen jonkun verran vaikutus, että se nyt jäi pois siitä kuitenkin, että vähemmän liikkuvia osia ja on haluttu vähän sitä kantavuutta lisää siihen, mikä PPS:ssä se oli sillähän haettiin sitä herkkyyttä, mutta se ei kisahommissa se herkkyys ei toimi niin hyvin sitten. Okei. Elikkä. Mikä oli niin kuin PPS:n ero skidoon, että No PPS oli herkkä, mutta siinä oli sitä vaimennusvaraa kuitenkin, että pystyi isojakin hyppyjä tekemään, mutta skido oli taas semmoinen, että se oli pintakova, mutta sitten aika löysä loppupeleissä. joo. Vähän niin kuin toistensa vastakohtia. Joo, hyvä. Nyt tuli tämäkin. Ja tosiaan tämä on toista vuotta tämän näköinen konstruktio tässä. Ja omaa tekemistään se helpottaa, että minä pystynyt käyttämään samaa säätöä, millä minä jo viime vuonnakin, niin ei tarvitse sitä säätörullianssia. Niin sitä alkaa etsimään. Se on kuitenkin vaatii aika paljon aikaa ja Joo, kyllä se vaatii. Aina pitää jotakin muuta koittaa, mutta silleesti, että on kuitenkin hyvä semmoinen lähtökohta olemassa. Joo, että siinä mielessä tähän kautta on niin hyvä, että lähteä tähän. Ja niin kuin sanoin, niin helppo lähti. Yes. Verrattuna skidoon, minkälainen se skidon alusta on? No, se hakaneulalla vielä se no niin, skido hakaneulalla. Minä en oikein ikinä päässyt jyvälle siitä skidon alustasta, enkä ikinä sillä tykännyt ajaa, vaikka sillä Jenkeissä nyt 7 vuotta ajoinkin, mutta se oli vähän semmoista pakkopullaa että niin kuin PPS ja tämä alusta, niin nämä on niin kuin omaan jalkaan paljon, tai omalle keholle semmoisia, sitä kun ikänsä ajanut sillä PPS:llä, niin, että tämä on periaatteessa, voisi sanoa, että yhtä johdonmukainen kuin PPS, entä sitten se skidon alusta, että se oli vähän semmoinen erikoinen omaan mieltymykseen. Joo. Mutta ei ole silleen kauhean ikävä sinne jenkkeihin enää. Joo. Kuitenkaan. Se on Siis vois niinku, tietenkin olisi mukava käydä ihan vaikka vertailun vuoksi ajamassa joku kisa lynksillä siellä, mutta niinku, ei ole koko kauheasti kauhean hinkua kuitenkaan. Joo. Kuinka pitkä sarja siellä on noin? Se on alkanut ilmeisesti. Niin, nehän aloitti ennen joulua ja se loppuu siinä huhtikuun alussa muistaakseni. Olihan niillä, taisi olla 9 kissaa nyt tänä vuonna. 8 tai 9 kisaa viikonloppua. Joo, mutta se on kuitenkin aika pitkä aika pois kotiimpyröistä. On se joo, että kyllä se on ollut jo tarpeeksi pois kotoa. Joo, hattua pitää nostaa siihen, niin kuin viime vuonna et lähtenyt Turkin kisaan, kun oli jälkikasvu oli tulossa silloin. No nyt sitä varmaan. On kyllä miehen työ. Nyt sitä varmaan pääsee sielläkin käymään, kokemaan senkin. Mitä kisoja ajat, minkälainen kalenteri sulla on? Siis SM-sarjan kierrän, eli 3 SM-kilpailua alkaa helmikuun alusta Parikkalasta. Ja sitten 3 MM-kilpailua oli Suomi, Turkki ja Ruotsi. Ja sitten tuo Oulun stadioni tai SM-stadion crosskisa, se oli helmikuussa. Ja
Ei ole sen kummemmin sitten muuta sun. Varmaan sitten keväällä Norjassa käy joku stadionikisa ajamassa. Karasioilla on se Niin Karasio. mukava kisa, että tulee oppilaassa käytyä Ivalossa samalla reissulla siinä. Joo. Ja siellä on aina vissi ollut näitä pohjoisen poikia, jotka on Jenkeissäkin ajamassa ollut kirittämässä. On siellä ollut niin. Siellä on välillä ollut noita jenkkikuskeja ja kyllä siellä yleensä kuskeja on, mutta yleisöä sitäkin enemmän sitten. Että, Joo, hyvä tunne. että siellä on kyllä hyvä pääsiäismeininki. Ja se on aina pääsiäinen, vaikka pääsiäinen vaihtelee vähän. Että... Aina se on osa sitä niiden pääsiäisviikkoa. Nehän viettää vissiin viikon sitä pääsiäistä siinä. Okei. Anssi, Aki jo mainitti muutama pointti, mutta sulla on kirkkaana mielessä semmoiset vaatteet. Ja... Ehkä mä jos se pääjutun nostinkin esille, tai Aki nosti itse, niin totta kai se oli tämä toiminnallisuus. Että tämä alue, ja se olikin aika monen mielenkiintoinen vääntäminen sitten, kun lähdin ehdottelemaan se, että entä jos tehdäänkin tämmöiset isot muotoiluun istuvat lätsit tänne, niin tuo ei ollut ihan yksinkertainen tuotekehityskappale toikaa. Ja just tämä, että aiemmissa malleissahan meillä on ollut, niin kuin Aki sanoi, että siinä on joutu lisäilemään lätsejä sinne tänne, jolloin se ei ollut semmoinen niin kuin tehtaan tekemättä, tehtaasta ulos tullut laite, niin ei ollut valmista. Siellä oli sitä kuminauhaviritystä sitten tosi paljon. Ja pyrittiin tekemään se tällainen, että nämä sällit joutuisi mahdollisimman vähän itse virittelemään näitä. Ja just se, että saadaan estettyä lumeen ja tuolla puolellahan se on se isoin haaste, että saadaan lumeen ja muun meneminen tuonne variaattorin sisälle. Ja ilmeisen onnistunut ja se muotoillustikin antaa mun mielestä aika hyvää ilmeen tälle tuotteelle, että tuodaan nämä lätsit osaksi tätä muotoilullista kokonaisuutta ihan kauttaaltaan. Onko tässä sitä samaa, mitä oli Shredderissä, oli se, mikä se oli se Lynxin, se... Bumerangin, C-shape. Niin. Kyllähän meillä se sama muoto täällä on. Että totta kai DNAta pitää kunnioittaa ja pyrkii, vaikka design on hyvin erityyppinen, että tässä nyt on käytetty, niin kuin sanoin, niin hyväksi niitä mahdollisuuksia, mitä meillä on ollut, että kun saadaan airboxi pois täältä ja tiettyjä yhteiskomponentteja ei ole skiidonkaan, niin mehän on pystytty näitä massoja muuttamaan tosi radikaalisti. Että jos tässä olisi se vanha versio, niin sehän oli näin paljon leveämpi ja korkeampi. Että kaikki mahdolliset volyymit ollaan pyritty lyömään niin matalaksi kuin mahdollista ja niin kapeaksi kuin mahdollista. Että tälläkin alueella niin ollaan huomattavasti keveämpiä. Että kauttaaltaan me ollaan saatu tästä kyllä huomattavasti kompaktimpi paketti tehtyä. Ja ajoergonomia totta kai yksi tärkeimpiä asioita, mitä koitin Akilta ja kavereiltakin paljon sitten aina siinä matkan varrella kysellä se, että no mitä olet mieltä tästä ja olisiko tämä hyvä. Että puhutaan kaikista näistä kylealueista ja se, että miten me saadaan täältä mahdollisimman hyväksi ja kapeaksi tämä, jotta kuski pääsee mahdollisimman eteen ja alas, niin pyrittiin tekemään näitä muutoksia. Ja toivottavasti nyt sällit tykkää näistä, että en mä tiedä, Akilta ei vielä suoraa kommenttia tullut nyt tässä, kun sä oot oikeasti päässyt sillä tuotantoversiolla ajamaan, että onko näistä, koeksä, että se ajaminen muuttuu varsinkin mutka-ajossa, niin onko sillä ratkaiseva ero siihen edelliseen verrattuna? Että saatiinko me tällä etuja? Toivottavasti No jotain. siis sen verran voin sanoa, että kun miehen ole mikään kauhean taipuvaa tyyppiä ikinä ollut, että kyllä niin nyt huomattavasti helpommin pääsee tänne eteen, että tuossa nyt onkin, jos kuvan kautta välittyy, niin se aikaisempi muovihan lähti tästä, missä on tämä alamuovi, niin tämä meni tästä niin kuin tänne yli. Tässä oli se mutka sitten, niin on siinä niin kuin, nyt saatu paljon enemmän tilaa Kyllä. tuonne. Ja sitten yksi tietenkin se, niin kuin oli puhetta tuosta ilmanotosta, niin nythän se ottaa enemmän kylmää ilmaa tämä moottori täältä takkaa. Entä sitten täältä, kun se joutuu kiertämään sen ilman tilan kautta, mitä se moottorikin myös lämmittää, niin toki se ottaa täältä sen kylmän ilman, mutta kun se käy tuolla, niin sehän lämpiää. Ja sitten kun täällä on, jos kuvat täältä, niin täällähän on aukot täällä, niin täällä pystyy lämmittelemään sormia sitten, jos alkaa sormet palelemaan. Okay. Sieltä tulee niin paljon lämmintä ilmaa. Joo. Kyllä. Niin siinä myös huomaa sen, että kuinka paljon se niin kuin lämmittää myös sitä ilmaa, mikä aikaisemmin on mennyt moottorille. Niin periaatteessa nyt moottori saa tai niin kuin tuottaa parempaa tehoa sen koko erään ajan, eikä se lämpiä niin paljon. Aivan. Alunperinhän meillä oli vähän semmoinen kaunis ajatus siitä, että me olisimme tästä aavistuksen läpinäkyvä. Meillä sitä messumallissa oli. No, se on tietynlaisia esteitä oli, että me ei saatu tähän tuotantomalliin sitä. Mutta tänne ajattelin vähän niin kidusmallinen ratkaisu oli tässä. Että me saadaan nimenomaan tuo aukotus tänne, jotta se lämmin ilma saadaan
pois hallitusti. Ja tämä tuulilasiosa sitten käytännössä suojaa sen, että sulla ei pääse lumi ja muu tonne. Ja tämä on kyllä hauska kuulla, että täällä oli tämmöinen funktionaalinen. Siellä porukka viettää käsiä. Sama se Topi sanoi Rinnellä, mutta on ihan niin sairaan hyvä siihen. Mutta se, että just nämä on semmoisia asioita, missä sitten suunnittelussa pystyy vaikuttaa ja ehkä niin vahingonomaisesti tuli tämmöisiä hyviä käytännön funktioitakin. Et toki tuo lämmönhallinta on ollut haaste aikaisemmin. Ja se keskeltä sen verran toinen asia, että moottori saa paremmin kylmää ilmaa, mutta myös kytki ja variaattori, että remmi ei lämmene niin paljon. Niin se mennäisin kysyä, että tuo kytkimen, niin kuin, pitääkö tätä tuulettaa, tai siis onko sen niin kuin, vai onko se ihan umpinaisessa? Miten se hoituu? Jos ei lunta ei tietenkään saa päässä sinne, mutta sen niin remmi pääse kuumenemaankaan liikaa. Nakilla on kokemuksia siitä, mutta niin kuin sanoo sen, että ei me yllättävän vähemmän joutu tekemään aukotuksia tänne. Että se on edelleen samalla lailla kuin aikaisempikin tuo variaattorirakenne, että siinä ei ole niin kuin Redderissä, siellä on se suljettu kierto. Ja meidän yleensäkin Radien kakkosessa on se suljettu kierto. Mutta tässä sitä ei tehty ja ilmeisesti se toimii, jolloin me ollaan tavallaan onnistuttu luomaan tämä virtaus hyväksi tänne. Ja vielä se, mikä ehkä itsellä niin hämmentää jopa, että niin tämä alue, että tämä oli meillä suuri semmoinen kysymysmerkki, että tuleeko tämä tietyissä olosuhteissa sitten pysymään tämä muovi. Näin pienillä aukolla kasassa ja mitä mä nyt katsonut sälleiltä, niin tämä alue on yllättävän hyvin toiminut. Ja ollaan siinä mielessä niin onnistuttu kyllä lämmönhallinnassa hyvin. Ja tämä on hauska nähdä tämä kausi, että nyt se tosi toimiin pääsee, niin me oikeasti nähdään sitten, että mitä tulevan pitää. Että miten Kyllä. luomus pelaa Akinkin käsissä. Muistatteko mitään faktoja, että paljon tämä painaa versus se edellinen versio tai versus vaikka Skido? No Skido mulla on ainakin se. Sulla on se paino, se on 12 kiloa kevyempi kuin Skido. Mutta tässähän ei tässä edes lue enää nykypäivänä, että paljonko tämä painaa, mutta onhan tämä sitä edellistäkin kuitenkin, olisiko se 5 kiloa kevyempi sitten. Koska aikaisemmin se tuli pelkästään alustasta se niin PPS-kelekkaan verrattuna se 5 kiloa, mutta nythän ollaan tultu vielä kevyemmäksi. Sen mä muistan, että pelkästään näillä muoveilla, mitä tehtiin nämä muutokset, niin me saatiin yli 2-3 kiloa pois. Joka on mielestäni tosi merkittävää, koska yleensä kun me puhutaan tuotantokelkoista, jos me halutaan saada muoveista painoa pois, niin monesti puhutaan 100 grammoista. Joo. Niin tässä me pystyttiin saamaan kilotolokulla. Joka kuvastaa just siitä, joka totta kai tuo Airbox on yksi iso tekijä, mutta myös se, että me pystyttiin oikeasti tekemään volyymit pienemmäksi, niin kuin massa. Meillä on muovimateriaali tosi paljon vähemmän. Ja sitten vielä totta kai yksi asia, että valittiin semmoinen materiaali, joka on niin lämpömuovaus, joka käytännössä on vähän tämmöinen, voisiko sanoa, että eksoottinen tämmöisiin tuotantolaitteisiin. Et yleensähän me käytetään tuotantolaitteessa ruiskuvalua, joka on äärettömän kallis, mutta sä saat hyvänlaatuista, erittäin hyvän näköistä. Ja totta kai meillä oli tietynlainen pelko, että saadaanko me tällä tuotantotekniikalla riittävän, voisiko sanoa, että hyvän näköinen ulkonäkö. Mutta me lyötiin käytännössä niin all in. Me Italiasta valittiin, missä se oli semmoinen muotintekijä, joka käytännössä tekee ehkä niin kuin alan parhaat muotit. Me huomattiin heti ero, jos ajatellaan niin kuin edellisen malliin, kun me tehtiin, no en nyt sano nimiä, kellä me tehtiin muotit, niin päästiin todella korkeaseen laatuun. Että me ollaan todella tyytyväisiä ja yllättyneitä siitä, kuinka hyvin tällä tuotantotekniikalla saatiin myös nämä muodot toimimaan. Mutta sillä pystytään myös niin hallitteen ehkä, voisiko sanoa, että me saadaan materiaalipaksuet tosi mielenkiintoisesti, me pystytään. Tämä on paikoin niin kuin aika ohkastakin. Ja se on yllättävän kevyyttä. Tekikö ne jollakin tavalla jopa vertailu edellisiin osiin niin kuin punnituksia, että otettiin osa kerrallaan vähän ja katsottiin. Niin kuin sanottiin, jos se on reilu 2 kiloa, niin se oli tosi merkittäviä ne painoero. Materiaalina, kun se on käytännössä, onko se ollut niin sama, mutta tuotantotekniikka on erilainen? Sivuposkissa materiaali on ollut eri, eli ruiskuvaluussa käytetään eriä materiaalia. Okay. Eli tässä on käytännössä, puhutaan vähän niin kuin ämpärimuovista, eli tähän käytännössä pystyt lekalla hakkaamaan tämä ja tämä ei mene miksikään. Joo. Et siinä oli se yksi iso tekijä, minkä takia me haluttiin tämä materiaali. Perä on ollut vanhassa sitä materiaalia ja aikaisemmassa oli myös tämä keskikuomu, oli tätä samaa materiaalia, mutta nyt me tehtiin kaikki, sivuposket ja muut. Eli vaurio, voisiko sanoa, että kestävyys pitäisi olla
paljon paremmin. Kyllä. Tuo perähän on ollut, siitä puheen ollen, niin se on ollut monta vuotta ollut jo. Ja sitä silloin alussa, että no kestääköhän se ja Joo. onkohan se hyvä ja näin. Mutta siinä on pysytty niin ilmeisesti ollut ihan ratkaiseva. Tai niin kuin, siis toimiva ratkaisu. No joo, se on siitä hyvää Että saa kaatua jos haluaa, eikä se menee miksikään, mutta tietenkään ole se nopein keino edetä sillä radalla. Mutta on tässä tietenkin sekin hyöty, että jos sulla on se alumiiniperä ja puskuri siinä, siihen on kaveri vähän tölvää, niin se on yleensä se, joka menee nurin, kun se ottaa niin iso iskuja. Aivan. Mutta tässä on se etu sitten, että jos tähän joku tölövää, niin se on yleensä se, joka menee nurin, ehkä sinä. Okei. Mitä olen itse huomannut sitten. Tämä ei kauhean semmoinen ergonominen ole niin kuin varikolla käyttää ja semmoisille, jotka tykkää pukilla lämmittää. Minä en edes käytä enää varikkopukkia, en lämmitä kelekkaa sillä. En koe tätä, siis no se on tuo paukkunappi. Joo. Paukutellaan putki punaiseksi. Mutta en tiedä miksi ne porukka sitten niitä vaihtelee. Se voi olla, että ne tykkää varikolla sitä kiskoa tai lämmittää enemmän, mutta Niin. Mutta itse on kyllä tästä tykännyt sitten tosi paljon. Joo. Ja se on ollut, onko 5 vuotta? Se on ollut aika pitkään kuitenkin. No se 19 vuodesta. Joo. Ja täällä on sitten tämmöisiä, tuonne saat lunta laittaa, jos on lämmin kisa ja jäähyttimen päällä heittää lunta, niin se pysyy kylmempänä. Täälläkin on funktio näillä aukoilla. Niin jo. Oh, joo. Sehän taisi olla alun perin, että se oli suunniteltu umpinaan, että saa kisan numeron siihen, mutta Olihan meillä toki tämä yksi ajatus tässä, että me koitetaan myös keventää tätä kautta, tätä peräpäätä, että saa ihan oikeasti keveempiä. Ja totta kai tämmöinen modernimpi luukki, ollaan lähempänä ehkä sitä motocrossia-ajatusmaailmaa, että luodaan tämmöinen visuaalinen ilmekin tälle. Ja toki me ollaan parannettu paljon siihen edelliseen nähdä, että se edellinen oli huomattavasti niin kuin massiivisempi ja takapainoisempi. Että tässä on kumminkin massat tehty siten, että me saadaan niin kuin tosi hyvä tuki, kiinnityspisteet, jolla on huomattavasti niin kuin jäykempi. Että ei tule enää sitä piiska-efektiä, mikä aikaisemmassa tulee. Ja tämä on just se käyttäjä, osa tykkää vanhasta perästä enemmän, osa uudesta, mutta me mennään tällä. Ja Kyllä. tämä oli meidän yhteinen näkemys, että tämä me halutaan tehdä ja pitää, ja tämä osa meidän DNA. Joo. No miten nyt kun se on kuitenkin yhteydessä ollut sinne Skido Kanadan virkaveliin, niin mitä ne on ollut, että ne Skidossa ilmeisesti tämä perä on edelleen alumiininen? On ne, sanotaanko, että he eivät tehneet samanlaista tuotekehitystä tämän ainakaan muotoilusuhteen, mitä me tehtiin. Että olihan ne yllättyneitä. Ja toimitusjohtajan myöten, kun hän kävi tehtaalla, niin kyllä ne kädestä pitteen tuli onnittelee, että nyt on tehty aika hieno laite. Joo, että ilmeisesti on, ja totta kai kun sosiaalista mediaa ja muuta seuraa, niin se, että kyllähän sillä paljon olisi, että miksi tämä ei tule Pohjois-Amerikkaan. Niin, no, kyllä. Katsotaan. Veto olisi olemassa varmaan, mutta totta kai käytäntö on käytäntö, ja mä en niistä vastaa, että ne on eri henkilöt, jotka näistä sitten puhuu. Mutta totta kai tälläkin oli myös osittain tarkoitus se, että me pystytään Lynxillä näyttää se, että mikä meidän oma tuotekehitys on, jos meillä annetaan enemmän vapaata käsiä. Että meillä on omia ideoita, me pystytään Lynx-brändiä viemään next levelille ja että me aktiivisesti oikeasti panostetaan ja kehitetään asioita. Kun Pohjois-Amerikassa totta kai tulee se viesti monesti sosiaalimedia ja muun kautta se, että okei, Lynx on punainen skiida. Ja sen ajatuksen jollakin. Nämä kaikki on semmoisia asioita, jotka mun mielestä ehkä korostaa sitä Lynxiä, että me ollaan silti oma moottorikelkkabrändi. Joo, me jaetaan osia Skidonkaan, mutta me tehdään myös omaa tuotekehitystä niin paljon kuin me voidaan. Kyllä, mun mielestä tämä on todella oiva ja näyttävä esimerkki siitä. Ja ehkä se on osittain myös semmoinen, että halusi jollakin lailla myös näyttää se, että miten itse näkisi, jos puhutaan reittikelkkailusta. Ja sen, mihin suuntaan me lähdettäisiin sitä viemään, niin tämä on ehkä askele siihen suuntaan, mihin itse näkisi, että meidän pitäisi myös reittikelkkoja pystyä viemään. Että puhutaan ajoergonomia, volyymit, kaikki muut, että ollaan kompaktimpia. Koska meitähän paljon markkinoijaa, että Rave vaikka, se on hyvin motocross-tyyppinen se ajotyyli, että sä pystyt patin päällä vetää, keulalla keventää.
ne pitäisi viestiä ehkä myös muotoillusti vielä paremmin sitä ideologiaa, että me oikeasti pystytään tekemään kompaktimpi ja yksinkertaisempi laite. Ja on vahva fiilis, että tämä sopisi myös tuonne reittipuolelle. Katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, että mä itse sitä todennäköisesti olen nyt enää piirtämässä, mutta kukaan sitä koskaan tietää. Niin, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Kyllä. Rave RS, tuo me mietin tässä, että mitä RS tarkoittaa? On se joku racing? Kyllä, se on juuri sitä. Se on Racing Special joskus lukenut tuossa. Joo. Okei. Ihan niinku Kunnolla. sanoilla. Joo, mietin tuossa, että mitä RS? Racing Special. Kyllä. Ja RE on Racing Edition. Aha. Tai ainakin omassa päässä semmoinen, missä me ollaan ehkä menty kelkkapuolella väärään suuntaan. Me ollaan monimutkaistettu asioita liikaa. Meillä on aivan hirveä määrä osia. Ja monesti on asioita tehty vain muodonkin takia. Se, että niillä ei funktionaalisia perusteita ole, että miksi meillä on vaikka niin paljon osia. Jos mä suoraan puhutaan vaikka meidän reittikelkassa. Niin se, että puhutaan sitten kuluttajan loppuhinnasta tai mistä ikinä tuotantohinnoista ja muista, niin meidän pitäisi pystyä yksinkertaistamaan. Back to basic niin sanotusti, että mitä ne aikana on ollut yksinkertainen simpukkamalli, että sulla on splitline keskellä, sulla on pohjamuovi ja kuomu ja that's it. Okei, me ei tarvitse siihen mennä suoraan samanlaiseen, mutta vähän niin kuin filosofiana se, että yksinkertaistaa. Ja tässähän on nimenomaan se, että me pyrittiin tekemään muutamalla osalla tämä kuomurakenne. Joo. Voisitko näyttää, että miten se niinku kuoriutuu? Haluatko Aki näyttää, miten se tekee? Oi, mä jeesata täällä. Tassi toiselta. Siinähän tämä on hyvä. Akillakin on mekaanikko matkassa. Niin se on. Mä oon se mekaanikko nyt. Tässähän ei ole yhtään noita ruuveja, mikä on ihan positiivista. Eikä tarvi ottaa just kun oli se yläilmapönttö ja alailmapönttö, niin nyt ei tarvi muuta kuin tämähän lähtee tälleen. One piece. Joo, tää oli se Eikä ajatus, ole- että meillä ei on ole One painavaa. Piece huuli käytännössä, niin kuin, jos puhutaan, tuon useammasta osasta, mutta tuossakin pyrittiin minimoimaan osien määrä. Mutta Aki tietää sitten paremmin sanoa, että onko tämä kuin hyödyllinen sitten niin varikko. Sanoit just imupönttö ja muiden kiinnitykset. Niin. No joo, nythän tämä on tässä niinku huoltotilansa, että justiinsa verrattuna vaikka siihen aikaisempaan, että jos olet halunnut ketjukoppaa käyttää auki, niin sulla on pitänyt pakoputki ottaa irti. Tietenkin laiskana, kun ihminen on laiska eläin, niin sehän ei halua ottaa sitä yläkuomua pois tuosta. No sitten ne oli sitten pikkusen piilossa nämä ruuvit täältä. Niin ehkä missä itse parhaiten se huomaa, niin nyt tässä on enempi tilaa, jos iskaria vaihat, niin se on helppo tuosta ottaa koko homma pois. Ja mitähän muuta. Mutta kaikki tässä on auki, sitten pultta ja kirja helpompi. Just kun mietit silleen, että jos otat ensin molemmat sivuposket pois tuosta ja sitten se yläkuomu ja sitten kun se ruuvimessillä piti vielä se yhdys siitä aukosta. Että kyllä tämä niinku helpottaa ja nopeuttaa. Se on aika fleksibeli. Onko tähän tämän sisältö, onko tämä säilynyt kohtuu samanlaisena edelliseen vai onko täällä tehty jotakin innovaatiota? Vai onko ne enemmän sitten teknisen puolen? No ei tälle vuodelle tänne tullut ihan muuta kuin tuo ilmaotto vain sitten. Mutta nythän sitten tietenkin aikaisemmin mittari oli myös siinä yläkuomussa kiinni. Joo. Eli piti ottaa ruuvit ja liittimet ja kaikki, niin mittari jää nyt tähän paikalle. Juuri näitä. Pieniä asioita, mutta näille kavereille merkityksellisiä. Kyllä. Niin. Ei oikeastaan. Helpottaa sitä huoltamista. Näistähän pitää noita pultteja katsella. Vaikka ne yleensä kiinni pysyykin, niin ettei mitään isompaa hajoa, niin kannattaa käydä läpi. Joo. Ja. Onko mekaanikko sanonut, onko nähnyt tämän? Mä varmaan nähnyt, että onko se sanonut mitään, että no hitto, tämä on kätevämpi huomaa. Niin ei ole kukaan vielä haukkunut ainakaan. Että. Miten Sillä on se yleensä, että suomalainen hirveästi ei välttämättä kehuja antaa, mutta jos on sanomista, niin se jollain tavalla tulee murahteluna. Että on se varmaan mennyt ihan meillä hyvin. Hyvää yhteistyötä on ollut, kyllä on mahtava tiimi ollut tekemässä tätä. Että
mikä on ollut ehkä poissa tai halunnut tuoda takaisin tuon koomun lisäksi, se on ainakin ihan semmoinen. No en mä tiedä, ehkä se on just tämä koko filosofia, mikä tässä on, just tämä niin asioiden ehkä yksinkertaistaminen. Joo. Ja se, että tehdä tarkoituksen mukaiseksi. Ja sitten kuunnella näitä kavereita, että millä toimenpiteillä me pystytään saamaan pienistäkin yksityiskohdista hyötyä irti. Ei se tamitaminen ihan väärässä sen KISS-filosofian kanssa. Saat vielä kerrata, mikä se oli. Keep it simple. Keep it simple. KISS. No niin, nimenomaan. Kyllä, mutta kun tämä on ihan totta, kun ajatellaan niin tuotantomalleissakin, niin kyllähän meillä vähän tuotantohinnat on lähtenyt karkkaan käsistä. Joo. Ja pelkästään osia vähentämällä pystyttäisiin saamaan pommikustannuksia alemmas ja sitä kautta. Että kyllä mä mun jatkajille ja jatkajalle, joka tulee tekemään, niin anna ainakin tippinä se, että koittakaa jatkaa tätä polkua ehkä eteenpäin ja ammentaa tästä ideologiasta jotain. Sillä mä uskon, että me pystytään hyödyntämään kaikki. Onko jäänyt mitään semmoista hittoa, että sen minä olisin halunnut laittaa, mutta se on ehkä ollut tuotantoteknisesti tai muuten niin liian kallis joku innovaatio tai semmoinen, että joku aivan niin out of the box juttu niin kanssa. No siis sanotaanko se, että jos muotoilu halutaan tehdä tai se käyttäjäystävällisyys tehdä täydellisesti, niin silloinhan meidän pitäisi lähteä suunnittelemaan tuote sisältä ulospäin. Eli me pitäisi ensimmäiseksi pystyä ottamaan tämä mekaniikkapakettikäsittely ja lähteä miettimään näiden sijoittelu uusiksi, koska edelleen kun me katsotaan tänne, täällä on tosi paljon tiettyä tyhjää tilaa ja me pystyttäisiin asiat tekemään oikeasti paljon optimaalisemmin. Puhutaan vaikka painojakaumasta tai siitä, että me saadaan vielä paremmaksi kuljettajan ergonomia, niin tekemistä täällä riittää paljon. Ja niitä asioita totta kai mä olisin halunnut. Se on ehkä asia, mikä mua nyt jää pikkusen harmittaa, että mä en päässyt silleen vaikuttaa näihin asioihin. No, eli käytännössä tuonne syvemmälle tänne, että puhutaan äänenvaimen, niin variaattoripuoli, monia asioita puhutaan ihan pelkästään jo toi rakenne, miten tämä keula-alue tehdään. Että me saataisiin tietyllä erillä tavalla niin huomattavasti enemmän volyymia pois täältä. Äänenvaimentu, miten se on sijoitettu, miten se on muotoiltu. Että tämän olisi vielä halunnut päästä jumppaamaan uusiksi, mutta silloinhan se yleensä tarkoittaa sitä, että Skidohan nämä pääasiassa heidän R&D. Hyvin paljon on tällä hetkellä vastannut, että ei Lynxillä paljon ollut sanavesiä siihen, että mitä täällä tapahtuu. Joo. Ja se olisi semmoinen, mitä itse ehkä toivoisi tulevaisuudessa, että pystyttäisiin paremmin käymään, tai kuka ikinäkään pystyisi käymään parempaa vuoropuhelua jo heti alkuvaiheessa, kun lähdetään konseptoimaan. Jos ajatellaan, että tehdään täysin uusi platformi, jossa lyödään nämä kaikki uusiksi, niin silloin pitäisi muotoilija ottaa heti työpöydälle heidän kanssaan rinnan tekemään ja miettimään asioita. Kyllä. Että siellä ehkä näkyy jollakin tavalla juuria, ollaan vähän insinööripainotteinen, niin kuin monet muutkin isot talot. On ehkä semmoinen helmasynti, että lähdetään liian insinöörilähtöisesti, jolloin ehkä ei tule se käyttäjänäkökulma riittävällä tavalla esille. Ja sitten tehdään ehkä ratkaisuja, jotka vaikeuttaa sitten sen täydellisen muotoilun ja ergonomia ja muun tekemistä, koska meillä taas on se, että meidän pitää olla tosi hyvin ymmärtää, miten käyttäjät käyttää tuotetta ja miten se istuu siihen kontestiin. Ja totta kai sitten puhutaan ulkonäköä, niin tiedän, että asioita muuttamalla me oltaisiin saatu tuosta vielä linjakkaampia, sirompia, tyylikkäämpiä. Mutta mitä ei tehdä kerralla valmiiksi. Niin, kyllä. Step by step, ja nyt sai tämän verran tehtyä ja tähän kyllä pitää olla tyytyväinen. Minusta kanssa, että jo tähän tulokseen niin on. Kyllä. Tämä voi sanoa, että tästä on ihan hyvä parantaa. Kyllä. Miten Akila, onko sulla ollut joku, että hitto, sen olisin halunnut, että se olisi semmoinen toivelistalla ollut, tai niin kuin, että semmoinen, miten mä nyt muotoilisin sille, että semmoinen toive, joka ehkä just teknisesti ei ole ehkä mahdollista, tai siis sille, että se on, sen tuotantotekninen olisi niin kallis ratkaisu, tai no, jos sä ei ihan päästä semmoisen rahasta 5. Ei oikeastaan muuta ollut, kun tuosta penkistä oli jo puhetta, että sen olisin tehnyt niin itselle sopivammaksi, mutta Kyllä. niin kuin siinä tulikin, että se on sitten se on suurimmalle osalle hyvä. Joo.
Ja tuossa on sulla ihan alta kilometrin päässä hyvä muotoileminen, en tiedä. Se tekee jopa minun kankulle sopivankin. Tää on ehkä mikä pitäisi oikeasti nyt ASAP muuttaa. Niin, mä tiedän, että meillä tulee jonkun verran haasteita jo nyt tämän kanssa, että Aki joutuu virittelemään jotakin lämpösuojaa tuohon. Se voi olla. Joo. Niin, varmasti osaamista olisi tehdä pienempi ja kevyempi. Itellä se ei niinkään ääniä tarvitse olla lisää, mutta se keveyshän se siinä viehättää. Ja sitten kun se on kuitenkin tuossa ketjukopa eessä, niin että siitä kun saisi puolikkaan, 1/3 saisi pois tuosta äänenvaimentajasta. Niin tää on ergonomia eellä. Se on niin ehkä pahin, mitä itse näkee. Tää on niin pahasti ergonomia eellä ja meillä tulee nämä lämpöhaasteet sitten. Että me ollaan niin lähellä täällä, että siellä on sitten vaarana se, että alkaa muovit sulaa ja muuta. Joo. Miten, onko se voiko siihen laittaa omaan tekeilleen? Siis voi ihan siihen laittaa sen. Sinun luokassa missä ajat, niin voi, mutta minkälaisia muutoksia saa? Meillä on, Pro-luokossahan saa tehdä melkein mitä vaan, että kunhan moottori pysyy 600 kuutiosena ja yhdellä putkella. Niin. Mutta sen suhteen tässä on aika lailla kaikki on tehty, eli tuo ilmaottohan oli se, niin kuin sanotaanko se viimeinen ratkaiseva tekijä, mikä siihen aikaisempaan Openin-vehkeeseen tuli vielä, mutta niin kuin, siinä tuli se putket ja äänenvaimentaja sitten mukana. Mutta nyt ollaan menty tuolla vakioputkella jo melko monta vuotta. No, paljon on hevosvoimia. Oliko nousi muuten ne hevosvoimat nyt? Se on varmaan kuin muutama hepa enemmän, mutta 130 se on ollut iän kaiken ja 10% tullut joka vuosi lisää, mutta Niin. mutta niin kuin tuolla saatiin oikeasti, että kun se on aikaisemmin vaan sillä ohjelmaa muutettu, mutta nyt kun saatiin tuo ilmaotto, niin sillä oli niin kuin oikeasti vaikutusta siihen niin kuin tehoihinkin sitten. Mennäänkö kohti 150 jo yli? Siis minun virallinen vastaus on se 133 heppaa, mutta en tiedä yhtään, että mikä... Jätetään se katsojille arvotukseksi. Niin, mutta siis se 130 on se, mikä lukee tyyppikilvisää. Ja, Niin. Mutta ei taida kellään olla tarkkaa tietoa muuta kuin sillä, joka tuon on suunnitellut tuon moottori, että se nyt aina kun puhutaan noista dynokäyristä, niin jos se on joku tämmöinen ns-ulkopuolinen tekijä, niin se on niin muokattavissa se käyrä siihen, että sillä saa hyviä lukemia, kun saa vaan käyttää sitä dynoa oikealla lailla. Niin, että sanotaanko että ne kaikki ei ole semmoisia virallisia. Että ne on semmoisia ehkä tulosta parantavia lukemia. Mutta se ei välttämättä käytännössä näy sitten mitenkään. Joo. Sitten pahin kilpakumppani Suomen sarjassa tulevalle kaudelle, onko mitään hajua vai ihan sama kuka sieltä tulee, ja MM-sarjassa? Norjalainen voitti ilmeisesti MM-sarjassa. Mie pitää sanoa Suomesta monta, kun aina tuo kesän välissä, niin ei sitten tiedä yhtään, mutta niin vähän viime vuosiin peilattuna, niin tietenkin Pesosen Naki on, Lammin Miika, Juntusen Aleksi, Elias Paheri Itävallasta. Sitten tietenkin Rinteen Topihan pitää ottaa myös huomioon, kun on tiimikaveria. Lite-luokan mestaruuden voitti, niin se pääsee leviä tuolla aikoissa kisossa sitten, että miten se ruletti lähtee rullaamaan siinä sitten. Jesse Kirkmaieri, joka Pollella ajoi myös viime vuonna kiersin sarjan, mutta ajaa myös Jenkkisarjan, niin se ilmeisesti tulee nyt myös ajamaan ne. Että tietenkin se pitää nostaa sieltä yhtenä, se oli pronssilla viime vuonna, mutta nythän Reitten, joka voitti viime vuonna, se lopetti. Myöskin Emil Hanssoni justiinsa tällä viikolla julkaisi, että lopettaa. Okei. Niin minä nyt oikein tiedä, että ketä siellä Ruotsissa nyt on niitä, jotka ei ole Jenkeissä ajamassa. Eli se taitaa olla sitten sama kuin Suomen kuskikki äsken oli, että just siellä on niitä haasteita. Tuolla on niitä. Vihdoin maailmanmestari. Se oli kyllä upea suoritus. Se oli kyllä semmoinen nail-biter. Kyllä. Mä toivon kyllä tosi hyvää kautta herroille. Että... Niin, itsellä vähän huolestuttaa eniten se, että kun on ollut jotenkin niin helppo nyt lähteä tähän kauteen, että kun on niin valmis peli tässä, että tarrat pitää vielä liimata, niin hän jää tietenkin niin kuin sanotaanko, että edellisen iltaan, kun on lähtö tuonne Parikkalaan, mutta niin pistetään vähän tarramiehelle viestiä, että jos vaikka pari yötä ennen. Niin. Sitä mä ootan, jännä nähdä, että miltä tämä näyttää tuommoiset kisatarrat päällä. Niin, mitä ne on keksinyt.
Hei, ajatko viime vuonna, vai se on ollut Korteniemen väreissä? Oliko? Muistanko oikein? Joo, Korteniemen väreissä ensi vuonnakin oikeastaan ei täällä muualla. No tuossa kuvassa näkyy, jos pystyt zoomaamaan sinne, mutta Joo. se voi olla pian, että se on tuommoinen vihreä, ei vihreä, kun oranssi, huomio-oranssi ja sininen siinä sitten pääväritteen vuonnakin, mutta toki en ole itse nähnyt niitä teippejä edes luonnoksia vielä, että Joo. se piettää jännityksellä sitten monta muuta kuin itseä vaan siinä. Joo, on kyllä mielenkiintoista tulee näkemään, että se on, striimi on ainakin sieltä YouTubessa tulossa. Että Joo, SM-kisossa tulee live-striimi. Joo. Voiko tulisi MMistäkin, niin pääs normaali ihminenkin seuraamaan. Niin ei ole tainnut olla, että ne oltiin vaan Ei ainakaan niin- Facebook-päivitys. Kyllä. Se taitaa olla jonkun, olisiko se maksumuurin takana, mutta tosi hankala on niin löytää se etes, että Joo. maksamalla pääsee katsomaan. Niin. On, ja se on se, mikä se on se organisaattori, niin joka järjestää. Se tekee jonkun koonnoksen, jos tekee. Se on aika niinkö. Et toi on ehkä mikä SM on tehnyt tosi hyvin. Että se, että normaali pullia niin pystyy seuraamaan. Ja totta kai se tuo lajille näkyvyyttä ja näin. Mutta sitten nämä isot tapahtumat, niin jos sä et tosiaan maksumuurin kauttakaan pääse kunnolla seuraamaan, niin on se vähän, että pitäisi asiat tehdä paremmin. On tämä niin hieno laji. Niin muistelen, että olisiko se siihen ollut vielä siihen Turkin kisaan, niin sittenhän näitä koijareita, jotka laittaa, että mitä... Joo, tää on kyllä. Taisin kerran mennä sellaiseen huijaukseen. Hirveä polta. Siinä olisi ehdottomasti parannuksen paikka tai parantamisen paikka. Se pitää sulla laittaa joku live-lähetin siihen ja lähteä paikan päälle. Tuleviin haasteisiin oikein paljon onnea. Kiitos paljon. Mie sydämen pohjasta toivon, että joskus teet vielä paluun Lynxin parin muotoilijana. On ollut niin mahtavaa seurata tätä Suomesta ja näin upeaa työtä olet tehnyt. Ja Kyllä se haikea mieli vähän on nyt kieltämättä. Että onhan tämä itselle ollut semmoinen unelmien täyttymys. Mutta elämässä on asioita, jotka pitää saada myös haastaa itseä. Et nyt on iso haaste eessä tulevissa jutuissa. Ja olisi mielenkiintoinen vielä joskus palata. Ei, elä koskaan sano ei. kyllä. Tämä on ollut hieno matka. Ja Akille kans maailmanmestaruus kotiin. Ja, jos ei striime, niin pitää katsoa, että milloin se Turkin kisa on. Että sinnehän kuitenkin Turkkiin pääsee kohtuuhalvalla lentämään. Niin joo. Miten muuten menee kalusto sinne? Onko mitään hajua? Sprinterilläkö lähdetään painaa vai? Ei, kyllä se menee ihan lyhyen pakettiin ja itse mennään koneella perässä, että on suuren maailman meininkiä on. Just. Toki ei saa yhden kelekan laittaa sinne, että se saattaa koittaa pysyä pystyssä. Joo, miten varaosapakettia saanko siihen laittaa? No saa laittaa jonkun verran. Siinä on semmoinen painoraja, että siinä pitää pysyä, että työkalua. Ja tulee joku laatikko ja se saa painaa X määrän. Niin justiinsa, mutta justiinsa niin kuin sanoin, että tosi kestävä kelekka on tällä hetkellä. Että varaosia ei varmaan tarvi, ellei sitten tehdä sitä flickflacksaria siinä laita kelekkaa katon kautta ympäri. Kyllä. Että. Mutta ilmeisesti Turkissa oli aika semmoinen vintage-tyyppinen rata viimeksi, että ei hirveästi hyppyjä oli aika kohtuutasainen. Ainakin kuvien ja mitä sieltä on kilpeileitä videota lähettänyt. Jospa ne olisi oppinut viime vuodesta. Niin kyllä. On hirveitä hyppyjä. niin potenssia. Huhujen mukaan olisi tulossa niinku ihan oikea rahantekijä sinne, mutta Okei. nyt tietenkin se leviää sitten, että meneekö tarjoukset läpi. Niin. Mistä Suomesta vai Suomesta joo. lähtee kaveri? Ei ihan huono vaihtoehto. Luntahan sillä vissiin kuitenkin oli ainakin kuvien perusteella. Me ollaan jossakin tuommoisessa laskettelukeskuksessa. Ilme saa kerättyä. Kyllä. Ei mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Juuri näin. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Teille Kiitos. tästä rupaatteluinnista. Oli ilo.